moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Että kuulkaa usko, mitä viime yönä tapahtuu. Mä oon monta kertaa täällä vlogissa puhunut siitä, että meidän tytöt on aikoinaan ollut siis vauvana todella huonoja nukkumaan öisin. On syöty todella monta kertaa ja herätty todella monta kertaa. Niin jotenkin vaan niinku oletti, että Rasmus on ihan samanlainen. Ei saisi ikinä verrata vauvoja, lapsia, ihmisiä keskenään, nimittäin Rasmus heräs viime yönä syömään, tai ylipäätänsäkään heräs, yhden kerran, kello 5:ltä. Voin kertoa, että piti niinku muutaman kerran katsoa kelloa, kun mä otin kännykän käteen, mulla oli sille, että 5, ei voi olla. Tämmöstä ei todellakaan tapahtunut silloin, kun tytöt oli vauvoja, niin voin kertoa, että on aika semmoinen niinku iloinen fiilis, että poika on 3 kuukautta ja mä sain nukkua. Mutta sitten tähän päivään. Kello on noin 11 ja Kiela on omassa huoneessaan menossa videopuhelut ja ne samalla pelaa jotain peliä niin serkun kanssa. Ja Nella lähti just äsken tonne pyytään kaveria. Rasmus on pihalla päikkäreillä, on nukkunut nyt noin 2,5 tuntia. Kerran kävin heijaamassa, kun heräs kesken unien, niin jatkoi sitten unia. Ja Petri on nukkumassa, oli yön töissä, niin yritetään olla silleen hissun kissun täällä kotona. Tervetuloa mukaan mun päivään! Tossa. Mä käyn hakeen tuolta meidän vaatekaapista vielä. Monta sä tarvit? Monta. Okei. Okay. Jees, vihdoin viimein täältä työhuoneesta on saanut oikeastaan kaiken ylimääräisen roinan pois. Siis tää on ollut niin pitkään, niin järkyttävässä kunnossa. Täällä on ollut siis vaan kaikkea varastoituna, mutta nyt ei oo enää. Sitten mä toin noi valot tonne. Jotenkin kaipas toi nurkka jotain vähän piristystä ja sitten joo. Sormet vähän syyhyäis muutenkin tätä huonetta laittaa, mutta ei mun kannata, koska tästä huoneesta tulee sitten jossain vaiheessa Rasmuksen huone, niin ihan turhaa mä tätä sen enempää sisustan tai laitan, niin tämä kelpaa mulle oikein hyvin nytte. On työpiste ja palot. Joo, tätä vaatteet pois päältä. Noi. Sitten täältä. Onko nyt hyvä olla, kun massu täynnä? Massu on täynnä. Mikä siellä näkyy? Mitä siellä näkyy? Pää heiluu. Mitä äiti teki? Joo. No niin. No niin. Tuolla on tuonne apina. Tuolla on valas. Mikäs täällä on? Leijona. Ja mitkäs täällä on? Kun täällä on Rasmuksen varpaat. Kato, kun otetaan sukat pois, niin sä näet sun varpaat täällä. Kenen varpaat täällä? Nyt alkoi leikkimatolla oleminen kyllästyttää, niin Rasmus saa tulla tähän sitteriin siksi aikaa, että mä syön. Ja Nellankin pitäisi tulla ihan kohta tuolta kaverilta kotiin, niin lämmitetään Nellallekin ruokaa. Eilen tein ison satsin jauhelihakeittoa, niin tänään ei tarvitse ruokaa sitten ollenkaan. No niinkö?
mihinkään. Nellakin tuli kaverin luota kotiin ja laitetaan Nellallekin ruokaa. Kello on 1:30 ja Rasmusta kävin äsken heiluttelemassa, meinas herätä, mutta taitaa jatkaa vielä unia. Mitähän sitä tehtäis tänne? Semmonen olo itsellä, että haluaisi tehdä jotain, mutta kun ei keksi, että mitä tekisi. Mä lähden tyhjentämään tuosta meidän piha-altaasta niin veen. Siinä on siis seissyt se vesi nyt monta viikkoa ja sitten se pumppu ei ole ollut päällä, niin se on aivan levässä tuo koko allas. Ja sitten kun tytöt leikkii siinä noilla petseillä ja noilla lolleilla, niin kiva. Mä lähden tyhjentämään ja vaihtamaan puhtaan veen. Ja äiti tulee tyhjentämään sen altaan ja vaihdetaan. Outs, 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 outs. Vaihdetaan puhas vesi siihen. Tää ihan nähtiin jo. Hyi, minkä näköistä vettä. Yäk. Nää vois pestä melkein ihan. No niin, nyt on allas tyhjennetty. Sitten tää pitäis pestä, mutta mä en millään jaksais nostaa sitä nyt pois täältä. Katsotaan, saisin mä tasaa vaan se huuhelto ja sitten vaan ämpärillä kauhoa vesi pois. Ja avasin tän suihkulähteen pumpun kannen ja joo. Tää olikin tästä. Mä luulin, että siis tää oli joku likaklöntti tuolla, mutta siis tää on vaan likaantunut. Tää on ilmeisesti joku filtteri tähän. Joo. No niin, nyt on taas. Vielä kun olisi jaksanut nostaa tuo altaan tuolta pois ja putsata nuo hiekat tuolta pohjalta, mutta en jaksanut. Tämä kelpaa nyt, kun on kirkas vesi ja suihkulähde toimii. Ja kohta näihinkin tulee kukka, tai siinä alkaa olemaan jo, mutta ei ole vielä ihan täydessä loistossa. Pitäisi vähän perkata tätä penkkiä, mutta en jaksa sitäkään nyt. Muistaako joku, mä tuskailin alkukesällä tän altaan kanssa, että kun tästä vähenee tää vesi ja aloin jo epäileen, että täällä on pohjassa reikä. Mutta siis mulla oli liian lähellä toi suihkulähde tätä reunaa, niin osa vesistä tuli tänne altaasta pois. Nyt mä siirsin niin paljon tänne keskemmälle kuin vaan sai ja vesi pysyy. Mun piti vetää tuolle suihkulähteelle sähköt täältä talon seinästä. Ja sit se johto menee tästä terassin poikki. Istutusaltaan se on kyllä veetty sähköpiuhaa, se on tossa rullalla, mutta se pitäisi vaan saada pistoke siihen päähän, että vois kytkeä sit suoraan ton siihen kiinni, niin ei tarvis vetää tätä johtoa täältä. Sitten mun pitäis melkein kurkata tää allas, että miltä toi vesi näyttää. Mä en oo siis muistanut hoitaa tätä vettä nyt todella pitkään aikaa. Mä veikkaan, että se vesi on siinä kunnossa, että se pitää vaihtaa. Ja itse asiassa meillä on tossa uusi tuo allasmuovi.
me siis saatiin, mä siis reklamoin ton altaan ja tossa on se uusi, mutta nyt täällä herra heräilee. Mikä hymy. Joo. Rasmus nukkui nyt noin 2 tunnin päikkärit, eli tosi hyvin. Joo. No niin. Ja paljon heti asiaa. Vaihdettiin vaippa ja syötiin, niin nyt on hyvä olla. Joo. No niin. Mä laitan viestiä. Se oli pakko ottaa pompula pois, kun aamusta lähti ollut tommonen kireä yläponnari, niin oi, että alkoi silleen, miksikä sitä kuvailisi, silleen pisteleen tai ai. Sitten kun otat sen pompulan pois, niin ai. Alma soi päiväruoa ja tuli käymään pissalla. Ja me lähdetään keokätköilemään, katsottiin tuossa pari kätköä valmiiksi, mitä lähdetään hakemaan, lähdetään koko porukalla. Kiia otti äsken viimeiset limsat ja Nella tuumasi sitten siihen, että hei, miksi mä en saanut limsaa? Niin sehän on siis nimittäin erittäin tarkkaa, että tytöt saa just saman verran kaikkea. Auta armiat, jos jompikumpi saa jotain enemmän kuin toinen, niin... Kuitenkin, mä ruukaan aina tuommoisessa tilanteessa sanoa vaan, että joo, no ostetaan kaupasta lisää. Sitten saattaa tulla vielä jatkokysymys, että no millä me käydään ostaa? Niin sitten mä olen että no käydään tässä ihan lähiaikoina. Niin sitten yleensä ne hetken päästä unohtaa koko asian, että mä olisin jotain luvannut, että käydään hakemaan. Niin. Mut joo. Nyt Alma, mennään sisälle. Lähdetään kätköille. Pitkästä aikaa tosi nätti ilma, niin... Tilata lippis päähän, kun tukka oli aivan miten sattuu, enkä todellakaan jaksanut alkaa laittaa enää tälle päivään. Mitä se näyttää? Tonne. Niin. 3 metriä. Oiskohan se, pitää katsoa nyt mistä on kulettu. Ei herran jesta, siellä laita siihen. Mitä kutittaa täällä? Itse asiassa otan tällaista ja täällä on kaikki. Mitä se sattui viikseksi? Eikö se on tällä puolella? 6 metriä tänne päin. Mä luulen, että se on tällä puolella. Se on täällä. Apua, mulla on semmonen tunne, että mä oon tuolla veessä. Tää on aika jyrkkää ja tossa on suoraa toi. Jää kiinni. Se on pakko olla täällä näin. Mä yritän kipua. No tämä kävi jo kerran ja mä en löytänyt. Mennellä iskän kanssa. Ja mäkin on käynyt jo monesti. Me iskän kanssa kahtoo sinne. Siihen tuolla se on oltava. No kun mä kävin jo ja mä en löytänyt. Hyvä Nella. Mäkin kävin jo. Jee! Petri ja Kiia löysi kätkön. Sitten me tullaan Kiian kanssa katsoa seuraavaa kätköä. Petri ja Nella ja Rasmuksen kanssa autoon. Niin me käydään katsoa, että tää pitäisi olla kuulemma helppo kätkö, mutta tiiä häntä. On meillä monta helppoakin kätköä jäänyt löytämättä. Eikö se toi? Onko muka? No kato nyt. Mä löysin! Siis se ei ole uskomatonta. Me löydettiin kerrankin heti. Ja, tai siis Kiia löysi. Mä olin vaan sellainen, että ei se tuo. Kiia löysi sen heti. Hyvä Kiia. Sitten vielä yksi kätkö. Nella saa mennä ekana nyt, kun sä kävit sen toisen. Oliko? Häh? Ei ollutkaan. Oi. Oli. Kato, se oli tuo. Vitsi, kun oli hauska. Kävästin kotona syömässä.
edelleenkin sitä eilistä jauhelihasoppaa ja nyt tultiin tähän porukoille käymään vielä kahvilla. 3 kätköä löydettiin. Tai se eka olisi jäänyt kyllä löytämättä, jos ei Petri olisi löytänyt sitä. Mä laitoin jalakaan tämmöset supertyylikkäät pihakengät. Oh jee. Yeah. No niin, tuu tän. Joo. Mihin tultiin? Kuka tuli? Hetki sitten tultiin tuolta mun vanhempien luota kahvilta. Tai siis äiti ei ollut kotona, oli ratsastamassa, mutta iskä keitti meille kahvit ja mulla iski ihan hirveä päänsärky, kun oltiin lähtemässä kotiin. Siis aivan jäätävä. Otin Panadolin saman tien, kun tultiin kotiin. Toivottavasti vähän ainakin on alkanut jo auttaa, mutta ei ihan kokonaan. Petri lähti mun iskän kanssa ajeleen Kalajoelle. Ne lähti jotain autoa sieltä kattoon ja Kia ja Nella lähti pyöräileen lähikauppaan ostaan sipsiä. Ne aikoo kasata tällä iltaa vielä teltan tuohon pihalle ja mennä telttaan nukkumaan ensi yöksi. Ja mulla on taas yksi paita ihan Rasmuksen puklussa. Just Petrille sanoin tuossa tänään, kun oltiin lähdössä tuonne meidän porukoille, että mun täytyisi käydä ostaa itselleni paitoja. Siis, mulla on siis niin huonosti paitoja. Sitten nämä mun teepajat alkaa olemaan kyllä kaikki niin kulahtaneita, että mitäs me näillä tänään tehdään? Me aitan nukkua teltassa. Joo, me nukutaan teltassa tää yö Nellan kaa. Kiia on tuolla takana. Joo, mä oon täällä takana. Ja me käytiin kaupassa, me näytetään kohta mitä me ostettiin. Ja nyt me aletaan kasaamaan telttaa, joo, sitä minitelttaa. Mutta nähdään sitten kun me ollaan se kasattu. Ja heipä! Joo. Ja huomenta, kello on 7. Rasmuksen kanssa heräiltiin tuossa 6 aikoihin. Täällä ollaan leikkimatolla jo aloittamassa tätä päivää. Mun pitäisi tänään yrittää korjata toi, meni rikki noi leikkimattojen noi nää nurkat. Ne tikut tulee läpi sieltä, niin mun täytyisi ommella ne kiinni, niin sais noin kaaret takaisin tohon, kun vähän tylsä, jos minä tässä yksin olen, niin meillä siis yleensä Rasmus tulee heti aamusta tähän leikkimatolle ja sillä välin mä kerkeen keittää kahvin ja yleensä syö aamupalan ja Rasmus viihtyy aina yksikseen tässä sen aikaa kattelee leluja. Mutta nyt äiti on ollut viihdyttämässä, eikö ei ole näitä kaaria, missä olisi leluja. No joo, mutta me aloitellaan Rasmuksen kanssa täällä uutta päivää. Tytöt vielä nukkuu tuolla teltassa. Ja kiitos todella paljon, että katsoit tämän vlogin. Jos tykkäsit tästä, niin heitä peukku ylös. Nähdään taas. Moikka!